sen tuu jotain. Moi, me ollaan ryhmä 8-luokkalaisia tyttöjä. Meitä kaikkia ärsyttää koulussa esimerkiksi käytävillä huutelu, opettajien huono käytös, terveydenhoitajien ikävät kommentit ja loputon koulustressi. Me kohdataan näitä asioita päivästä toiseen. Jossain vaiheessa mittari tulee täyteen eikä enää yksinkertaisesti jaksa. Pitkään me luultiin, että ollaan yksin näiden ajatusten kanssa. Eräällä ilmaisutaidon tunnilla luulo kääntyy kuitenkin päinvastaiseksi. Silloin selvisi, että jaamme sittenkin kaikki saman taakan. Kerroimme omista kokemuksista ja ikävistä kommenteista, joita olimme kuulleet lähes päivittäin. Monista ikävistä tapahtumista mentiin kyllä sanomaan opettajalle, mutta ainoa, mitä opettajan suusta koskaan kuului, oli: no, kyllä minä ymmärrän, että varmasti tuntui ikävältä, mutta en minä nyt oikein mitään asialle voi tehdä. Ei koulu tällaisiin asioihin voi puuttua. Me ajateltiin yhdessä, että jos kerta koulu ei voi vaikuttaa tähän, niin sitten pitää itse tehdä asialle jotain. Ensimmäiseksi me tehtiin 10 vinkin lista opettajille. Vinkit tulostettiin ja liimattiin kartongille ja jaettiin jokaisen luokkaan. Me toivottiin, että opettajat ottaisi vinkkeistä vaarin ja voisivat niitä noudattamalla helpottaa oppilaiden koulunkäyntiä ja jaksamista. Yhtenä vinkkinä oli: älä pura huonoa päiväsi oppilaisiin. Toiseksi me järjestimme mielenterveysbuffetin. Siellä oli myytävänä muun muassa muritukseen mokkapaloja ja vitutukseen vaahtokarkkeja. Buffetin avulla me haluttiin tuoda oppilaille hyvää mieltä ja auttaa niitäkin, joilla ei ole ketään kenen kanssa puhua. Kun me tehtiin nämä jutut, me kaikki huomattiin, miten itsevarma fiilis meille tuli. Me oltiin itse vaikutettu meidän omaan hyvinvointiin. Lopuksi me halutaan rohkaista kaikkia tuomaan äänensä esille ja puuttumaan asioihin, joihin haluaisi muutosta.